Se olisi taas se aika vuodesta, kun pojat lähtee kohti saaristoa. Nyt otetaan pienet makupalat tästä ennen kuin saavutaan Naguun. Siitä jatketaan matkaa Korppoon ja tapoihin kangistuneena ensimmäinen yö vietetään Tjökkarissa. Tervetuloa mukaan ja otetaan retkeläisten esittelyt pian. Seikkailijat on nyt saapunut lautalle. Tästä on nyt sit seuraavaksi 2,5 tuntia kohti meidän kaikkien rakastamaa Tjökkar-Kökkaria. Siellä meitä odottaa 2 tunnin kuuma sauna, uinti ja toivottavasti grilliruoka. Tää on nyt 5. vuosi putkeen. Mirolle 3. tai viime vuoden Girjalle. Onko sulla tänä vuonna uusi identiteetti vai mennään me edelleen Girjalla? On uusi identiteetti. Koska me saadaan tietää se? Sitten kun mä olen pyörän päällä. Palataan Tjökkarin saunas ja sit finissataan nämä esittelyt vielä. Tämän vuoden status: Ruotsi puuttuu. Näin ne ajat muuttuu. Tutun turvallinen mökki numero 5, Sandvik Guesthouse Camping. Välkommen. Eipä tässä sen niin ihmeellistä näytettävää. Yksi vähän suurempi peti ja sitten on tämmönen perinteinen tuplapunkka. Olisikohan nyt aika saada ex-Girjalta tämän vuoden uudistettu Girja. Joo, päivää. Tämmönen tuli huutokaupasta ostettua ja tämähän on nyt tämmönen klassikko trumppa nimeltä Bonneville. Ja siitä inspiroituneena mun prätkänimi tulee olemaan Glide G:llä. Glide ja Bonne. Okei, hyväksytään. Ja mukana on totta kai myös Yamaha Mies 95 viime vuonna. Jatketaanko edelleen samalla aliaksella vai siirrytäänkö johonkin toiseen? Jatketaan samalla. Ei jumala. No niin, jatketaan samalla. Samako meikäläinen? Jonkun kusema. Elikkä hetkinen, tulik nyt sit 5. vuosi putkeen Tjökkarissa ja 1 niistä ollaan oltu teltassa ja 4 tommosessa pienessä mökissä. Syy minkä takia me tykätään täällä olla on se, että täällä on erittäin hyvä saaristofiilis. Täällä on erittäin hyvä sauna. Täällä on mukava henkilökunta. Ja tää on kaikin puoli toimiva paketti. Me ollaan oltu tässä sauna 2. Nyt tosiaan ollaan tässä sauna 1. Toinen on, että tässä on grilli, mitä mä tulin itse asiassa nyt selvittämään, että saataisiko me sinne tulta. Ongelma täällä on ollut toisinaan se, että täällä ei ole ollut aina polttoainetta. No niin, me saatiin nyt makkarat sit kuitenkin sinne. Sen verran löytyi hiiliä ja sit laupias samarialainen tuli ja toi meille lisää. Ei tää ei oo se laupias samarialainen. Onpas. Ja nyt kello näyttää ainakin meikäläisen kasion mukaan sitä, että lämmin sauna kutsuu. Joten mä ainakin ajattelin vastat kutsuu saman tien.
kylmää, mutta ei se niin pahaa, joku voi kuvitella. Ei se mitään niin pahaa. Mä meinasin sitä. Mä voin olla tälleen näistä, tuut sieltä lait makkara kädessä. Kuvat tonnoista. Ja kiukaalla. Kiuasmakkarat, meidän näkymät. Saunamakkarat! Puhelin. No onneksi ei oo pudonnut tänne niin paljon. Joo, ei se tippunut muuta kuin moottori. Katalonian Carlos 4,3. Toivottavasti niillä ei oo nyt niin meidän jälkeen, kun se tuoksuu se makkara. Siis siellä on ihan kyrsä tuoksu. Mietitkö ne, ketä meidän jälkeen meni, niin ne oli ihan vekeä. Tässä oli ihan niinku turistirysä nykyisin näköjään. Linnun paska. Blum. Kuvaaja aivan valmiin. Weil es immer was Besonderes ist, die Weltmeisterschaften zu spielen. Gerade mit den ganzen Mannschaften, mit den Spielern, mit denen ich zusammengespielt habe. Kisakatsomo. Das ist eigentlich unbeschreiblich. Yritettäis nyt nukkua, kun toinen kuulostaa värinähälytykseltä. Kello on 5.44. Tää on Tjökkari huono puoli, että kulkuyhteydet tänne ja pois on, sanotaanko, että vähäiset. Mä luulen, että paras tapa olisi aloittaa tää aamu uinnilla. Siellä oli kyllä 50 Shades of Korski viime yön, kun oli toi vähän värinähälytystä ja sit jossain välissä se tuntui siltä, että se on kun avunhuuto käynnissä ja sit oli vähän sahausta ja sit oli vähän porausta ja sit oli vähän molempia hitaammin vielä. Katsotaan jos tää auttais, mä menen tuon Ankan kanssa käymään. Hyi helvetti, täällä on kylmää. Next stop on sit Longnass. Me lähtee nyt 40 minuutin kuluttua lautta sinne, 2,5 tunnin matka ja sit mennään Open Water Breweryilta hakemaan muutamat tuoreet pannut, juuripannut oluet ja sit jatketaan matkaa kohti Brandöä, missä meillä on jälleen kerran vihreä mökki keskellä ei mitään. Suosikki Panimolle on jälleen kerran saavuttu. En olisi kyllä yhtään muistanut, että se on tämän näköinen lato. Tuossa on pieni kyltti, missä lukee Open Water Brewery. Käydään katsomassa. Olisiko jotain uutta, herkullista ja vanhaa hyvää tarjolla? Aivan älyttömän hyvänäköinen kattaus. Karskilla on hyvä rivi siinä, niin Vilkun pikkurivi meikäläisen. Katsotaan toi noin vähän myöhemmin sit olut arvosteluja. Joo, me saatiin vielä itse Panialta vähän brewery-esittelyä. Päästiin katselemaan tankkeja ja saatiin aika paljon
historiaa ja Open Water Brewerin arvoista asiaa. Et joo, mielenkiintoista settiä. Nyt lähdetään pikkuhiljaa kohti supermarkettia tuolla matkalla, luultavasti Kodbyssä. Ja sitten kello 12, eli 2 tunnin ja 15 minuutin päästä meillä lähtee Hummelvikistä ferry kohti Brandö. Alrightis. Nyt ollaan Hummelvikissa lautalla kohti Brandöä, missä meidän yksityinen vihreä mökki odottaa. Ja napattiin vähän tämmöstä pippurilohta lounaaksi ja katsotaan mitä sit illemmalla keksitään meidän Open Water Brewery tuliaisten kanssa. Final Destination. Tässä 2 viimeistyötä. Kello on 3, että ollaan ajois liikkeelle ja huominen lauantai, kun pitäisi olla magia keli, niin saadaan olla täällä täydessä rauhassa ja hiljaisuudessa. Otetaan nopea esittely. Ne on nyt uusinut tämän mökin aika pitkälti sisältä kokonaan viime vuonna. Eikä ole muuten siltikään hinnalta pilattu. Olisikohan tää ollut nyt 140 yö. Eli tästä terassilta sisälle ja keittiö näyttää täältä. Sitä voi käydä pari vuoden takaisessa videossa vertailemassa, minkä se on muuttunut. Televisio on pysynyt saman 32-tuumaisen flattin, se on ihan fine. Eilen meillä oli meinaa Korskin puhelinnäyttön. Sitten täällä on huone numero 1. Tänne tulee ei-kuorsaajat, eli minä ja William, jotka vähän myös kuorsataan. 24. Ai se on niin pieni. Ja sit Korski. Niin päin, että siellä on ne ei-kuorsaajat ja tuolla on kuorsaajat. Niin Korski laitettiin tänne sit, koska värinähälytys saa sit soittaa täällä ihan niin paljon kuin se haluaa. Yhteen miinuspuolen tässä paikassa on sauna tai sähkösauna, mutta no se menettelee. Se on kuitenkin oma ja siitä ei tarvitse maksaa 30 tunnilta. Täältä näyttää meidän jääkaappi. Se on varmasti yksi kiinnostavimmista. Open Water Brewery, Lahden erikoinen keisari. Ja Kariniemen. Katsotaan tuleeko ensimmäisellä viskasulla. Motonetin 15 € kalastussetti. Älä nyt 30. 30, anteeksi. Hyvä heitto. Suoraan johonkin Kariin heti siimat. Joo. Niin tossa on toi uusi laituri. Eiköhän sieltä taas näy sit joskus jossain vaiheessa alastomia miehiä tässä jossain vaiheessa. Tää on vähän kärsinyt, mennään hieno täällä. Joo. Tulenhallinta. Joo. Täytyy sulla vastaan neuvossa, niin jää tomon samalla. Ei saa olla. Ja kulli taisi vähän vilata siellä. Oi vitsi. No. Ihan jees toi noin paikka vetää dinneri. Ja myöskin ihan hyvä dinneri. Aika sakea. Opas sit. Siis vähän tekis mieli. Nyt loppulasista juominen alettiin ryyppää. No vähän ehkä
tylsät aamupalat tähän, mutta ehkä sijainti tekee siitä. Ja lounasaika koitti vihdoin. Me käytiin Korskin kanssa tässä aamulla. Tää oli joku Brandö Bed and Bike, Bed and Breakfast, Bistro Cafe. Aamupala olisi ollut, mutta se oli päättynyt jo 9 ja me saavuttiin paikan päällä 10.30. Annettiin vaan lämmit käät ja sanokaa, että tulkaa koittaa 12 jälkeen uudestaan, että kun on lounas, niin mehän tultiin. Mikä fiilis, Korski, onko nälkä? Se on sopiva. Hyvä. Kyllä mä veikkaan, että tää on aika just semmoista tää saaristolaista. Hyvä. Elikkä tää on nyt sit pinsa. Siinä oli kylmä savulohi ja käsinkuoritut katkaravut. Ja Open Water Brewery vaihtui Stallhageniin. Täältä ei varmaan saanut. Open Water. Joo, ei siinä. Ei saanut, joo. Nyt saatiin Korskin ylös nostamaan ahvenen filettä tjökkarilaisen saaristolaisleivän päällä. Saaristolaisleipää on ainut mikä maistuu. Ei, kyllä tää maistuu hyvä. Ei huono. Ei lainkaan. Tosi hyvä kombo. Tän päivän erikoisen tämmönen nakki kautta maissi lautanen. Mulla oli vähän kaukaa tää kamera kyllä. Vähän sä kerroit sen. Huuttani muuta. Sippuuta. Sehän meni hyvin tämän musiikin mukaan. Hyvä kerähti meidän kyrsät. Mut muuten kaikki pinta-ala on kyllä hyvin käytetty. Mut just sillä ei se hirveellä tarvii olla semmonen niinku... Siihen riittää tommonen, minkä saa kasaan. Tuuliseen sunnuntaihin päättyy saaristoreissu. Jälleen kerran erittäin onnistunut. Oma mielipide on se, että Tjökkar on varmaan edelleen ykkönen. Tää tulee kyllä... No, uskaltaa sen varmaan laittaa jaetun ykkös sieltä. Täällä on ainut negatiivinen se, että laituri on kaukan ja sauna on erittäin pieni ja vähän ehkä heikko. Mut muuten tää oma rauha kyllä on aika voittamaton. Katsotaan, jos mä saan vielä Boiled jonkinnäköisen mielipiteen reissusta, että kumpi voittaa, Tjökkar vai Brandö? No, Ja perustelut. aika vaikea vastata, kun mä tykkään muuten enemmän tästä, mutta sit taas sauna ja uintimahdollisuus on Tjökkarissa parempi. Ihan samat kuin mulla äsken mä sanoin ulkona. Mites Korski, miten sä kiteyttäisit saaristoreissu? Oliko mikä mieleenpainuin tällä kertaa? Kyllä se oli varmaan tää mökkinen.
Brandosta. Tää mä en oo käynyt ikinä ennen niin kuin te ootte käynyt. Joo. Ja sit tää oli tämmönen oma rauha. Tää oli vähän niinku se mökkiviikonloppu, että tulee vähän chillaamaan ja olemaan. Ja sit toi oli kiva se eilinen ajelu Brandoa ja Torsholman tiet. Se oli kyllä kieltämättä. Sai sitä saaristoreissua. Mut joo, varmaan tulee vielä joku nopea skenery, lopputekstit, ehkä outro. Kiitos, jos olit mukana. Yksi mitä siitä edestä ajokloppi kanssa ennen, ettei vaan kääri hihoja. Niin. Kädet. Ei parane kääri hihoja tai muuta. No ei nyt niin näytä pahalta. näin. Milkku sai pienen tuomion suoraan sormeen. On se ihan merkeviä. Mielenosoitus. Hei Korski. Nyt kun reissu on saatu päätökseen tai viimeisen oluen ja pizzan myötä, niin mitä sä parantaisit ensi kertaa? Lyhentäisin lauttamatkoja. Mikäs Williamin kokonaismielipide oli tästä reissusta, jos vertaa 5 vuoden takaisiin matkoihin, niin onko tää on par with muiden matkojen kanssa vai onko parempi huonompi? Aika lailla samanlainen. Hyvä reissu kaikin puolin. Ja samaa mieltä kuin Korski, että ensi kerralla kyllä jättäisiin suosiolla sit lauttamatkoja vähän pois ja kiertäisi enemmän pohjoisen saaristoa. Et tässä reissussa mä en parantaisi oikeastaan mitään muuta kuin se ei ole sitten, että kiertäisi uusia saaria. Joo. Nyt ei tullut yhtään uutta saaria. Kiteytettynä onnistunut reissu. Vai?